kukahan se sieltä tuli? Törmäsitkö? Täällä on vähän lumista ja talvista. Ja aurinkoista. Aina ei täällä paljon ole lunta, minkä näkee tästä. Titiuu, onko hauskaa? Onko sulla hauskaa, Hanko? Kuka se tiellä pomppii? Onko niin kiva pomppia? Voi ei! Voi ei! Voi ei! Anteeksi! Ei haittaa! Tarkuva! Jee jee jee! Ollaan hiihtäjä, älä mene sitä nyt. Se on aika kaukana. Ai tuo ai se! Tuolla on toinen. Tai joku kävelijä. Ehkä tää on tarpeeksi pitkä video. Miten nää saa pois tosta?